Tervetuloa J.1-videoon. Täällä onkin meikäläisen DOSBox jo päällä, mutta otetaan silti intro. Aina et sä tässä samassa skeneessä. Ja... Mä en nyt lukea mitään tosta, mutta the best banks are passed on the survivors. Skynetsin Blaster First Era 947, joo. Of countless type refactions battled in Petri Wars and Bloke Convince Unitfield 2E896 Winter Summit Duster and Toast to Conferences that look control crime it hills and explore a still better as far but is afraid to populate the name yonder Elvis and Dance. Mä en ehtinyt lukea vaikka kuinka nopeasti yritin. Drive size the coin ever day purple crown. Mutta voitte vaikka pausittaa, jos haluatte lukea nää. Aina jos joku jaksaa, niin mä otan kommentteihin suomennuksen vastaan tästä. Kiitos. Mä olisin erittäin iloinen, kun joku tekee sellaisen, että kiitokset etukäteen, jos joku tekee. Joku mun vähäisistä katsojamääristä. Tää on aina miinus, että vähän katsoja ikinä mä pyydän tämän läpi. Paitsi aika usein, koska no, mä ainakin pidän katsojista, niin mä luulen, ne tekee jotain. Mut joo, me varmaan aloitetaan uusi peli. Ai että nämä musiikit on niin hyvät. Unisprayed IV Belorve Bakestein The Imperial Cruats. Mä en varmaan tätä IV meinaa, mut joo. They have been summoned to Jakarta's Imperial Battle Make of Empire rumasilta. The Emperor is Betaurved. Missä on hienoja kuvia. And transported as the Demon of Rhine's Causing. Atrem Monst Bremast Jagar Hartages Rane. Ria Silman Onke After is the Vera. Money ball of making England place score. The Imperial Vitsas was in Grandes in Servalla. Our tourney left intro twisted Gordon of the Emperor's Guards. Ja mä valitsen mielelläni klassini. Eli mä todellakin ottanut jo pari yritystä tätä. Mä oon aina onnistunut iskemään ton DOSBoxin kiinni, kun se vaan sulkeutuu niin helposti. Mä vihaan tätä DOSBoxia, tää on surkea. Tää ei toiminut oikeesti. Mä latasin tää Emperor-sivuilta ja tää ei toimi niinku 95-osessa. Mä olin pakko käyttää DOSBoxia, mä otan Warriori. Mä en tiedä miksi. Ja mehän ollaan tietenkin Julius. Ollaan ihan Julius One niinku, tiiätsä. Minecraftissa. Eli J.1 on Julius One ja Vanno Onea ykkönen Julius J. Kose Tykender. Onko mä Uros vai Naarasta? Ja. Eli Mafe vai Female? Mafe. Joo. Kauhean fontti. Ja mistäs me aloitamme? From where you hired us, Warrior? Jaa... Hick, Rock, Skyrim, Sweet Life... Eikö se ole Elder Scrollsin se viidesosa Skyrim-niminen? Emme sieltä aloita. Aloitetaan tässä suurimmasta. Päätsä, että tämä ei toimi. Siis tätä pidemmällähän mä en ehtinyt siis mitään tekemään tässä kohtaa. Mä aika vaan paskasin kiinni sen dossin. No, aloitetaan sitten täältä. Ah, monittain se ottikin. To has gotten yourself long a really you appetis to roll. Yes.
tämä on kotini. Tento Wild Knopf as the Warrior Julius 1. Who bolts all hammer tell? Long this red ward his home. Selvä? Joo, kyllä. Mä oon ite ihan pihalla. Siitä, mitä täällä tällä hetkellä tapahtuu. Knopf yet is also Reike Beogle without past war time war. Don't was salt war words of Hammertel as time moved on to Beogle el intro ground for this and blood. Knopf the long and the strength and Anturange of Rock Insult Insulted Comment, joo, jotain tän tyylistä. Mä en luule, että kovin kukaan suomalainen on tehnyt tästä videota YouTubeen sitten vielä. En ainakaan ettinytkään myöskään, mutta niinku... En Elder Scrollsista ainakaan ekasta ollaan tuskin tehty. Tää on sit aika köpöinen teos monien mielestä. Musta on ihan hyvä. Mutta siinä on kauhean säikky, joten älkää säikättäkö, jos mä... säikäytän. Tilttasko tää? Musiikit alkaa alusta. Ois mun joku uusi biisi tulla. Sit kun mulla olisi jotain tietoa, mitä mun näistä kannattais ottaa. No, strengthiin voi nyt aina laittaa. Magic defit on pienellä. Mitä mä niihin tarvii? Intelligenceen. En selkeästikään. No, laitetaan agilityy vaikka loput ja... Mikä mulla nousee? Look, onks tää niinku look per end? Mä en yhtään tiedä, mitä tarkoittaa, mä oon randomilla laitoin. Eli elämät näkyy tuossa. Mä oon tätä jonkun verran, en pelannu kyllä hirveesti, koska mä todellakin oon niin säikky, niin mä oon päättänyt tehdä sen. Done. Save. You know, of course, they afraid you mean cost after click it your fuck days. You finish and this is waste. Don't enter your jotain tyypistä. Eli nyt kun me valitaan tää meidän naamateksti. Mä en kyllä koskaan tullu. Joo, pallopää. Tää vois jopa mennäkin. Tää vähän pitää miettiä kyllä vielä. Aha, mitenkäs tuo kursori? Joo, ei oo ihan mun maku. Tuskin. Tästäkään nyt on ihan varma. Joo, vähän ehkä. Ei silleen mitenkään rasistisesti, mutta niinku joo. Ehkä johtuu siitä, että me ollaan varriori. No, vitsi, minkä näköinen me halutaan olla? Miksi mä en voi printata oman naaman? Hetkone. Mä sain muuten idea. Ei silleen, mä olisin tätä toteuttamassa. Arvatkaas, mikä me näistä otetaan. Me otetaan ehdottomasti noin... Tämä. Tää näyttää hyvältä. Otetaan tää. Näistä mikä ei kyllä hyvälle näyttänyt. Alkaaks tää saman tien siitä pelottavasta luolasta? Do you not tired on this Ria Silmane, Julius? Listen to me. There are angres left to carry his like you have been left this... Keltä tai jamari. Kuuluuko tää kuulostaa tältä? Mun mielestäni tää ei kuulosta... Kuulostaa näin pomppivalta tän biisi. Toivottavasti yli muut biisit ei oo rikki. Ei siis oikeesti. Mick Tammer as... Kuise on Emperor his dons. See you as the only mirror part of Ibrago. In that
of Arrakehis make a first mistake look the North Valley's game. You will have unlocked the door, the key, and your espace perfect where it's sign. To hide texture, the azure stand at the airport collection. Tekstiä. Paljonko tällä on? Ollaanko nyt tässä pelattavassa paikassa? Mitkä FPS? Mun on äkkiä päästävä asetuksiin. Okei. Me parannetaan FPS heti, kun mä keksin, miten tässä pelissä päästään asetuksiin. B. Näistä asetukset. Tää näyttää asetuksilta. Okei. Tämä. FPS:t. Tämmössä paikassa ollaan. Okei, tää liikkuu tää kartta. On muuten pelottava peli, kun tää on tiltannut jo tähän kohtaan. En ihan ymmärrä tätä. Anteeksi, että mä osaan mennä asetuksiin. Antakaa mulle anteeksi. Noni. Sitä se tarkka kohta, mistä tätä pitää. Next base. Optionsit. Ja... Mutta tuo... Viotit käyttöön sen. Ja... Exit. Vaikka donea. Mä olen asetuksiin. Mä menen varmaan ykkösestä asetuksiin, kakkosesta, kolmasta, niin olisi... S niinku save. Tällä mä saan aseeseen. Jotenkin lyöminen tapahtuu jotenkin näin. Näköjään mä myös pystyn kääntymään hiiren avulla. Ja mun pitää vähän miettiä tätä. Hei. On tosi pahalla, että täällä ei jumissa. Häh? S:stä tapahtuu joku tällainen läppä tulee näytölle. Tää meidän peli alkoi todella hyvin. Peli kiitos, voisitko edes kertoa mistä mä tallennan?
Mega pelivideo. Otas Google. Mistä? En areena. Mikä on ohje englanniksi? Ohje. Suomi. Käyttöopas. No Wikipedia, se pitäisi antaa. Peli on tunnettu laajuudestaan. Peli on huomattavasti vaempi kuin Morrowind tai Oblivion. Joo, tää on oikeesti ihan hirveän suuri peli, että niinku, jota saatte kyllä kuulla. Suuri keisari Undersberg VII on vangittu toiseen ulottuvuuteen. Ja jossain osassa on paljastettu olipidossa, että kyseenottos oli Oblivio. Mutta vangitsija on paha taistelijatar Jakar Tam, joka haluaa alistaa imperiumin valtaansa ja tuhota septimeiden hallitsijasuvun. Ainoa tavoite keisari takaisin on löytää 8 kauksen saavan palasta. Plastan keräämisen ja kokoamisen jälkeen pelaaja taistelee Tarnin kanssa. Okei. Petain myös kehittää vuonna 1994 MS-DOSille julkaisema. Ei millekään DOS-boksilla, vaan MS-DOSille. Off the open menu. Hofto-open menu. Mä avaan vaikka linkin ja katsotaan. Käännekielä suomi. Okei, täällä on näppäimiä. Turn open, attackast, select, minimappia, attackast. Renown drop select Gander siitä, eli F-nappulatkin on tässä käytössä. F1 vie mut tänne, selvä. Mitäs F2 tekee? Your poison. Severe F4 tekee tollasen. F5. F6. Eteen mitä F7. F8 piilotti mun kompassi. Hei, kompassi takas. Voi peste. Kokeilu kaikki F-näppäin menet mun kompassin vaan. F8 tokle kompass and omf. Saanko mennä takas siitä? Voi per. Exit, ei se oo tuokaa. Steel. Tää uu teki jotain ihan ihmeellistä. M pitäis avata kartta, mutta eipä kyllä äsken avannu. Aijaa, nää mun näppäin kokeilut saattu mennä vähän mönkään, kun ei tää peli tunnu toimiva. Eli sanaväli, kun ainakin kun sitä on rämpänyt 10 kertaa. Että jotenkin... Ei, tää nyt ei toimi. Peräisessä esk save. Niin oiskohan se ollut X? Muistaakseni kokeilin sitä ensimmäisenä. Detail sit muuten nollille. Continua. Tuliks tähän nyt vähän enemmän FPSiä? Eiks mun kone oikeesti jaksa suorittaa tätä peliä? Ootko tosissas? En pelaat saa töitä lyhkäiseksi. Ei tämmönen peli voi oikeesti kuormittaa niin paljon. Meidän laadukkaat pelaajat kyllä oikeesti menee tässä näin just tää.
tässä lukee 1, 2, 3? No. Välkkyy kyllä hirveätä vauhtia. Me tallennamme tämän nimellä. Joo, mikäs tää on? 1. FPS on todella huonot. No. Detailsit täysille. Toimiinko sitten mukaan paremmin? Tää on niin pahasti jumissa, että... Ah. Detailsit on niin pieniä kuin voi olla. Drop the DOS. Sinä haluaa avata tota. Miten mä saan ton mun kompassinkin näkyviin? Hei, jota... Okei, mietitäänpä jotain. Mitä M:ään pitäisi avata? Joku kartta. Ja exit. Ja shift M avaa jonkun toisen kartta sitten vai? You cannot travel from here. Mä haluan traveloida. The country of Mac for we travel. No joo, ihan sama. Ehkä se oli sitten se left mouse button, vai cursor is XX. Aha, irrotetaan tuo. Pahuksen pahus, kun tää nyt ei toimi ollenkaan. Turne. Jump, stand still, jump. Mistä sen kompassin saa? Tää vilauttaa tää suomen kielellä, kun mä käännän tää suomelle, mutta sitten tää pomauttaa tää saman tien pois suomen kieleltä. Minimappi. Onks tässä joku minimappikin? Eli kuuta. Tai sitten B-tä. Vai onks tuo Q, B ja X? Saanko kysyä? Miksi? Miksi? Aata se, että pystyis me pelaa samalla kun tää kartta on tässä. Ois tää niinku valmiiksi piirretty? Miksi ei? Mä en kyllä pidä ideasta, että tässä olisi valmiiksi piirretty kartta. Miten mä pääsen tosta pois? Poistu. Älä nyt vaan sano, että se pitää poistaa eri napista. No ne. Okei. Okay. Joo, tää meidän pelailut... Miksi ei se poistunut se kartta? Noniin. Kiitos kun katsoitte videon, mutta... Mä luulen, että tää meidän videon kuvaus aika... Päästä mun kursori irti. Loppu tässä. Tai siis video tuli tää 26 minuuttia, ollaan kumminkin jo kuvattu. Paitsi jos mä editoin tätä, niin sitten aikaat muuttuu. Ja... Juu, mutta tästä rupeaa energiamittarikin valumaan pois ja... Tällaista huonoa juttua, että... TLDE... Toki tuossa Euler. Mä en saa kyllä mieleen, että olisi D-kirja, mutta se on sellainen, että Elder Scrolls Arena. Tuosta on muuten mun titlikuva. Leikkaan tosta jotenkin ja mun logo on niinku... alapuolelta on ylös sitten. Mä en voi näyttää sitä, mutta... Kyllä nyt ymmärrätte. Tulee tota sitten niinku... Niinku miten se nyt sanois? Niinku... No, jos tässä on tämä DOSBox-ikkuna,
jos tää valuisi vähän alaspäin, niin mulle tulisi tällainen logo. Sitten tota noin, mä tota mun logo 7 haluu kumminkaan rikko, kun mä asettelin sen siihen ikuisuudelle, että luodaan uusi logo 7. Tollanen, ja sitten se mun logo 7 on niinku tossa päällä silleen niinku tähän tyyliin, että J.1 videot, The Elder Scrolls Arena, lukee se alapuolella. Tälle ihan asiaan liittymättä. Sitä pitää vähän vielä miettiä. Mutta... joo... poistetaan... tuo ja... Miten tää oli tässä? Valin muuna... keskitä ikkunaa. Noin. Se meni kyllä aika keskellä äskenkin jo. Kiitos kun katsoitte. Moikka!